Terve. Kokeilkaamme, käynnistyykö asfalttilevitin. Haaveeni on tuota rytyä siirtää tuonne lähemmäs tuota viheriää vaunua. Maastouttaa se sinne tuota, että saa tästä etualalta vähän sitten tehtyä noita maatöitä ja siirrettyä muutenkin tuota tavaritsuunia tuonne tuota niin saisi tätäkin nurkkaa siistittyä ja saatoi viime vuonna käyttääkin tai saatoi olla käyttämättä. Aika juoksoo niin nopeaa, ei kiinni saa niin tuota. Mä sinne akun kannoi, lisäsin nestettä, koitin laskea tuota vähän öljyä pois, että onko vettä mennyt öljyjoukkoon. Vähän on pitkästi tikussa tavaraa, mutta sitten ne oikein tullut. Oo, mutta minäpä lähden kokeilemaan, rähtäisikö se tuli. Lähtisikö paranneltu perkinssi käymään? Jos lähtee, niin mitä sitten tapahtuu?
toimii, niin luulisin, että öljyäkin nyt sen verran on. Mennään moottoriin lyhyt näyttää. Tämähän on loppu. Sanotaan raakaa vettä. Tämähänkin on vähän teutoranttia tuonne. Sähkökatkaisi, jos siinä on. Siinä on jotain estoja tu. Thank you.
kuraa tuolla mustassa peränkannassa rauhassa kiinni, niin kaatui tuohon rengaspinoon. Kelaapa sökötellä se tuonne kärrypieleen. Tää se varmaan täytyy hydrauliöljyä lisätä, mä veikkaan. Varsinkin tuolta etupäästä, niin se lähti liikkeelle. Niin se sai ajettua tuonne. Niin saaminen ensi kerralla, että tuota niin nää RH:lla repiä kaverit, että ottaa kahden miehen hommia. Se on se nyt vähän mukavemmin tuota laitaa, niin mä siivuan tuon rytöksen tuosta, niin saa pukata nämä maat siihen ja tuossa siinä on sinällään toimiva voimalinja. Mulla on ne protoosituakselit, niin mutta voimaa siirrosta ja niistä pitäisi tulla jotakin hauskaa joskus. Saa nähdä minä vuonna, mutta jonakin vuonna. Totta, se on. Ei siinä ole montaa tuhatta tuntia ajettu perkin sieltä, moottori on kunnossa. Olkoonpa siinä, niin jatketaan seuraavissa asioissa, mitä keksitään.